Champagne. Mä oon Poika on tullut kotiin. Mä oon nyt huudetaan. Ei, nyt huudetaan. Poika on tullut kotiin. Se kylpeä saunoo ja vittuilee. Poika on tullut kotiin. Sami Harrivaara. Sami Harrivaara. Sami Harrivaara. Sami Harrivaara. Sami Harrivaara. Sami Harrivaara. Mä oon öissä töissä, en missään myhälöissä. Vähän jäissä, pienissä häissä. Mikä sulla on pielessä kovina aina mielessä? Miksi tänään istuu meidän vieressä vahingot kadun kädet? Peres. Hei! Pietari, onko... Peres! Yeah, but what does any of this mean? Pietari on kans sikavainen What's it? Hypepeltoa. Yeah, what does any of that mean though? Which one? This one more. The rap song or All of this. the song is Poju, Poika. Some songs were for the Hockey World Championship and some songs are when Ipe was a teenage boy and fucking retarded. He's not a teenage boy anymore, but fucking retarded. Yeah. Okay, I think I get the idea.